Nyt tulee sulle kesälomalainen hyvä vinkki, miten viettää päivää luonnossa. Nyt lähdetään nimittäin ongelle. Se on 30 minuuttia, niin meikäläisellä on kalaa tässä ämpärissä. Nyt ollaan Espoon Haukilahdessa. Tää on tämmönen koko perheen hyvä ajanviettopaikka. Kahvilasta jäätelöt ja kahvit. Ja nyt mennään Niemen kärkeen. Siellä on espoolaisten onkijoiden kalaparatiisi. Kokkaillaan tuolla kalapaikalla semmoista houkutusmäskiä ja sen ensimmäinen raaka-aine on hiekka. Tässä on niinku tyyppiesimerkki hyvästä onkipaikasta. Ja tämmöistä rantaa Helsingin ja Espoon alueella on tosi paljon. Vaniliinisokeria, maissia, kauraleseitä, hiekkaa ja sitten vähän vettä, niin saadaan semmonen seos aikaa, mistä kalat tykkää. Joten hiekan avulla saadaan tää pallo sitten lentämään ja ennen kaikkea uppoamaan. Tässä on tämmönen pieni herkkä koho ja sitten myös hyvin pieni koukku. Eli tällä saa ne pienimmätkin kalat helpommin sieltä ylös ja ennen kaikkea huomaa niiden tärpi. Kalastusväline liikkeissä ja marketeissa on myynnissä tämmösiä matopurkkeja, missä on kastemadot mullassa valmiina. No niin, sieltä. Särki. Särki Säckerson. Joo, pikkusen tuli arviointivirhe. Se oli 41 minuuttia, kun lähdin keskustasta, niin on ensimmäinen kala ämpärissä. Nyt alkaa muuten mäski tehdä tehtävänsä. Joka heitolla tuntuu, että heti kun menee onki veteen, niin joku siihen nasauttaa. No nyt on vähän isompi. Punaiset evät ja silmä, se on selvä särki. Tän voi fileroida, savustaa, tehdä massaa, eli särkipullia, tai graavata. Ja samalla tekee hyvän ekoteon ja poistaa Itämerestä ravinteita. Jaha, sieltä hiipii ukkonen päälle, nyt on parempi lopettaa onkiminen, ettei tuu vahinkoa. Sehän kuuluu kesään vähän niinku hellekin. Pistetään kalat takaisin uimaan ja toivotetaan kaikille hyvää kesää.